Hei, nyt on tiistai ja niin sitten kun sä näet tämän vlogin, niin luultavasti on torstai silloin, kun se ilmestyy. Ja niin, mutta mä vähän näitä tiistain tuntoja tässä näin. Meillä on huomenna, eli keskiviikkona, niin platinalevykonsertti ja sen platinalevyn julkistus. Ja on ollut tosi paljon sellaista, tosi paljon työtä monella eri tavalla on ollut kiireistä ja samalla myöskin tosi sellainen niin kuin kiitollinen olo. Sellaisen mä haluaisin varsinkin sanoa teille, jotka olette rukoilleet mun puolesta ja meidän puolesta, meidän porukan puolesta ja tiimin puolesta, niin mä tosi usein mä niin kuin ajattelen sitä, että kun mä rukoilen itse, niin mä kiitän Herraa, että joku rukoilee mun puolesta. Mä haluan kiittää sua oikein lämpimästi. Tiedä se, että rukous todellakin on tärkeä. Ja se niin kuin tämän maailman silmissä, niin se ei ole niin kuin mitään. Paitsi silloin, kun sitä niin kuin ajatellaan, että silloin, kun sitä pystyy käyttämään jonkunlaisen automaattina ehkä niin kuin siihen, mitä itse haluaa. Mutta Jumalan todellisuudessa, joka on se todellisin todellisuus, niin se on todella suuri asia. Niin kiitos. Kiitos tosi paljon. Mä tässä istun tosiaan autossa ja olen tulossa jostakin ja menossa jonnekin. Ja nyt vaan pysähdyin tähän ja halusin sanoa tämän. Meillä on tulossa monta asiaa nyt tässä tähän YouTube-kanavalle. Ollaan tosiaankin vähän satsattu siihen, että pikkuhiljaa kehitetään sitä, mitä tulee YouTube-kanavalle myöskin enemmän ja sillä tavalla. Mutta että keikkoja on taas ruvennut, tai siis ollaan niin kuin taas pystytty pitämään keikkoja. Että jos nyt sitten muutenkaan pystytään pitämään keikkoja missään, niin meillä nyt ainakin sitten on niitä ihan jouluun asti. Ja siitäkin on tosi kiitollinen mieli. Mutta täällä YouTube-kanavalla niin lisää on tulossa ihan tässä ihan lähipäivinä, lähiaikoina. Mutta kerran vielä kiitos siitä, että yleensä katsot tämän ja että sinä, joka rukoilet ja olet rukoillut meidän puolesta, niin kiitos.